Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia Ja meillä on asiaa. Siis musta jotenkin tuntuu, että tekoäly on nykyään ihan kaikkialla ja siitä kuulee ja näkee ja siis koulussa ja somessa ja työpaikoissa ja ihan kaikkialla sitä aina löytyy jostain syystä. Joo, todellakin. Musta tuntuu, että siltä ei oikein voi välttyä nykypäivänä. Mutta musta tuntuu, että mä oon ehkä enemmän tekoälyä vastaan kuin sen puolesta, mutta mä en myöskään tiedä siitä kaikkea, mitä voisi tietää. Ja mun mielestä kans just tavallaan just toi generatiivinen AI, niin se on mielestäni ärsyttävää, jos se tekee jotain luovia hommia. Kun mun mielestä luovat hommat on aina just sille ihmisille tarkoitettu. Että AI voisi olla joku hyvä työkalu auttamaan just semmoisissa tylsissä hommissa, mutta mun mielestä luovat hommat on ihan ihmisten juttu. Joo, mä oon täsmälleen samaa mieltä. Mutta tänään meillä on AIsta puhumassa Telian kehityspäällikkö Viveka Kulmala. Ja hän on erikoistunut tekoälyprojekteihin ja tekoälyosaamisen kehittämiseen kuluttajaliiketoiminnassa. Tervetuloa, Viveka. Kiitos. Mahtavaa olla täällä. Ihan aluksi voisitko lyhyesti selittää meille, että mitä generatiivinen AI oikein tarkoittaa, kun mekään ei oikein ehkä tiedetä ihan täysin. Se onkin hyvä kysymys. No, generatiivinen AI eli Gen AI on nyt tämä uusin AI, joka on. Ja tosissaan Gen AIlla eli generatiivisella tekoälyllä pystyy esimerkiksi tuottamaan tekstiä, tekemään kuvia. Se pystyy ennustamaan meille tiettyjä asioita. Sillä pystyy itse asiassa tosi laajasti tekemään erilaisia asioita. Ja Gen AI on semmoinen kanssa termi, mitä välillä viljellään siitä. Ja se on nyt tämä niinku uusin tekoälyn muoto. Okei. Mulle tuli vähän mieleen tuosta ennustamisesta, että niinku, tietääkö tekoäly oikeasti kaiken vai siis ennustaako se vaan jotain ihan outoa? Niin, tämä onkin hyvä kysymys. No todellisuudessahan siis tekoäly ei itsessään tiedä mitään, eli lähtökohta on se, että sillä on sitä dataa, mitä se hyödyntää. Ja mä tykkäänkin ajatella, että se on vähän semmoinen niin kuin huippuälykäs tyyppä, joka tietää niin kuin tosi paljon, mutta sitten jos vertaa ihmisiin, niin sillä ei ole samaa ymmärrystä asioista, mitä ihmisillä on. Ja sitten kun puhutaan siitä, että ennustaako se asioita, niin nimenomaan se pyrkii aina tunnistaa, että mikä olisi se seuraava juttu, mikä liittyisi tähän. Ja käytännön esimerkki tässä on esimerkiksi se, että jos olette vaikka Spotifysta kuunnellut musiikkia tai katsonut vaikka TikTokia, niin sehän aina ennustaa sieltä sitä seuraavaa videoa, että tästä sä todennäköisesti tykkäisit. Niin tämä on se, mitä se AI tekee. Eli se myös sitä kautta pyrkii tunnistamaan, että mikä olisi se relevantti seuraava asia. Mulla tuli tosta mieleen, että mistä kaikkialta tämä Gen AI, nyt tämä uusi termi hallussa, oikein ottaa sitä tietoa? Joo, eli Gen AI perustuu kaikkeen tietoon, mitä löytyy netistä, mutta todellisuudessa tosissaan se AI ei tiedä mitään. Ja se riippuu sitten vähän työkalusta myöskin, että mitä tietoa se hyödyntää. Eli se voi riippua tosi paljon siitä käytettävästä työkalusta, että käyttääkö se koko nettiä vai käyttääkö se sille vaan annettuja tietolähteitä. Eli taas kerran se riippuu tosi paljon siitä, että mitä työkalua me itse asiassa ihan käytännön tasolla käytetään. Joo, mä en oikein koskaan tiennyt, että tolleen saadaan sitä tietoa. Ja että niin tekoäly ei tiedä mitään periaatteessa. Toi on myös tosi jotenkin outoa nyt ajatella. Mun mielestä aina, kun vaikka just avaa jonkun somen tai jos tekoälystä puhutaan, niin siellä on just aina kaikki ne huonot puolet siitä, mikä on just tärkeää, koska on paljon huonoja puolia. Mutta mulle tuli mieleen, että silleen, mitkä on ne hyvät asiat, mitä tekoäly voi just tehdä ja miten se voi käyttää hyvin? Ihan loistava kysymys. No, jos sukelletaan tuonne koulumaailmaan, niin mun mielestä tänä päivän tiedetään aika paljon jo sitä, että miten me ihmiset ollaan erilaisia ja miten meillä kaikilla on omat vahvuudet ja omat heikkoudet. Ja mun mielestä mahtavin tekoälystä on se, että me voidaan käyttää sitä meidän omana supervoimana. Ja jos miettii vaikka koulumaailmaa, niin missään nimessä mä en suosittele sitä, että jos on vaikka joku vaikea matikan läksy, että kysyy, että hei, anna mulle vastaus tähän tehtävää ja sit sä kirjoitat sen. Ei missään nimessä näin, vaan ennemmin, että sä käyttäisit sitä tekoälyä sun omana tuutorina. Esimerkiksi se, että jos sulla on joku vaikea, vaikka matikan tehtävä, niin sä voit ottaa kuvan siitä tehtävästä ja sanoa, että auta mua laskea tää. Lasketaan tämä yhdessä ja sitten se tekoäly opettaa sua oikeasti laskemaan sen tehtävän. Sama sitten, jos miettii vaikka kokeeseen lukua, joku tietty kappale vaikka kirjasta,
niin sä voit ottaa kuvan siitä kappaleesta ja sanoa, että hei, sparrataan yhdessä kokeeseen, opetellaan tähän kokeeseen yhdessä. Ja sä voit sitä kautta käyttää sitä tekoälyä sun omana apuna. Ja mä oon itse asiassa vähän kateellinen jopa siitä, että mun aikana silloin kun mä oon käynyt koulua ei ollut tekoälyä, koska mä olisin itse hyötynyt siitä tosi paljon. Mutta tähän liittyy tosi tärkeä pointti, mikä on se, että meidän pitäisi hyödyntää tekoälyä nimenomaan meidän supervoimana, että ei ulkoista sitä omaa ajattelua sille tekoälylle. Ja vaikka aiemmin jo puhuttiinkin siitä, että se tekoäly ei tiedä mitään, niin samaan aikaan sillä on ihan valtavasti tietoa ja se on oikeasti ihan huippuälykäs tyyppä. Mutta sieltä voi tulla myös niitä vääriä vastauksia ja sen takia onkin tosi tärkeää, että kun sitä käyttää vaikka kouluasioissa omana apurina, omana tuutorina, niin aina pysähtyy miettimään lopussa, mitä mä ajattelen tästä. Ja sitten käyttää luomuälyä, mikä meillä kaikilla ihmisillä on. Ja sitten hyödyntää se tekoäly, että se luomuäly. Ja sitä kautta pystyy olla sitten parempi myös. Parempi oppilas esimerkiksi. Ihan supersiistiä oppi just uutta tekoälystä. Musta tuntuu, että mulle aukeni nyt ihan uusi maailma, että voi tavallaan kysyä tekoälyltä just opettamaan sulle asioita. Kun musta tuntuu, että koulussa just ainakin mun opettajat on aina tosi silleen tekoälyvastaisia ja aina on sanonut just, että okei, ei missään nimessä tekoäly, että pysykää siitä kaukana. Mutta sehän voi just auttaa tolleen monissa asioissa kanssa. Sä ehkä just osittain vastasit kanssa tähän mun seuraavaan kysymykseen äsken, mutta just sä kerroit siitä, että miten tekoäly ei kannata just, tai että kannattaa just ajatella tietenkin omilla aivoilla ensisijaisesti, mutta miten tavallaan sitä pystyy hyödyntämään sitä tekoälyä ilman, että antaa tavallaan kaikkea voimaa sille, että just käyttää omia aivoja kanssa enemmän? No se onkin yksi sellainen tulevaisuuden taito, mitä olisi tosi tärkeää harjoitella. Ja mä ymmärrän niitä opettajia, ketkä sanoo, että pitää olla aika silleen varovainen tämän tekoälyn kanssa, koska se ei ole hyvä malli. Että jos ajatellaan, että pitäisi kirjoittaa vaikka essee jostain Ruotsin historiasta. Jokuhan voisi kirjoittaa tai sanoa tekoälylle promptata, että kirjoita mulle esseen Ruotsin historiasta. Sitten sen voisi kopipastetta ja lähettää opettajalle. Eihän siinä kukaan opi mitään. Että se taito, mikä pitäisi hankkia, on se, että sitä voi käyttää niin kuin inspiraation lähteenä, etsiä sitä tietoa ja vähän niin kuin käydä sitä vuoropuhelua siinä, että okei, tällaisia asioita vaikka siellä Ruotsin historiassa on tapahtunut. Ja sen jälkeen pohtia, että okei, mitäs mä ajattelen tästä? Ja sen jälkeen kirjoittaa se sinne esseeseen. Eli se taas kerran, että yhdistetään sitä tekoälyä, mutta sitten sitä luomuälyä. Niin se olisi se tosi tärkeä kombo. Ja että se käytetään sitä tekoälyä niin kuin työkaluna, ei ulkoisteta meidän ajattelua ja osaamista sille työkalulle. Joo, toi kuulostaa tosi tällaiselle tärkeältä, mitä sä voit myös niin kuin itse oppia. Mutta mulla tuli vähän mieleen, että niin kuin, kuinka vaarallinen tekoäly oikeasti on ja onko siitä enemmän haittaa vai hyvää? No, tekoäly on työkalu ja jos sitä käyttää hyviin asioihin, niin tietysti sillä saa niitä supervoimia ja saa vähän niin kuin supervoimia niihin asioihin, että missä haluaa olla hyvä. Mutta sitten samaan aikaan tekoälyyn liittyy myös sellaisia riskejä ja esimerkiksi myöskin semmoinen puoli, että mitä kaikkea pahaa voidaan tekoälyllä tehdä. Ja jos miettii tänä päivänä ihan huijauksia, niin tekoälyn avulla huijauksetkin on kehittynyt eteenpäin ja ajoittain niitä voi itse asiassa olla aika vaikeakin tunnistaa. Telialla, kuten muissakin yrityksissä, pyritään aina ehkäisemään näitä erilaisia huijauksia ja esimerkiksi Telialla meidän puheluissa on semmoinen ominaisuus, että me blokataan itse asiassa huijauspuheluita tosi paljon. Samaan aikaan tunnistan sen, että jokaisen ihmisen pitää olla valppaana tässä ajassa, koska näitä huijauksia voi olla myös tosi vaikea tunnistaa. Ja sitten voisitte kysyä, että no Viveka, että miten näitä voisi tunnistaa näitä huijauksia, niin se itse asiassa tänä päivänä onkin aika vaikeaa jo, koska tekoälyn avulla moni asia näyttää tosi aidolta, vaikka todellisuudessa ne onkin huijauksia. Joten yleinen vinkki, että jos joku vaikuttaa vähän liian hyvältä ollakseen totta, niin silloin olisi taas tärkeää pysähtyä ja käyttää sitä luomuälyä ja miettiä, että mitenhän tässä tapahtuu.
Ja sitten yleisesti myöskin se, että jos joku vaikka pyytää teidän pankkitietoja tai haluaa kuvan teidän pankkikortista tai kyselee teidän salasanoja tai muita, niin siinä vaiheessa olisi tosi tärkeää hälytyskellojen soida ja jutella jonkun turvallisen aikuisen kanssa asiasta. Joo. Ei, mutta siis noi huijaukset on ihan superhyvä huomio just, että ei oikeasti voi tietää, että mikä on oikeeta ja mikä ei ole oikeeta. Me ei olla onneksi oltu niinku huijausten kohteena, mutta siis tosi moni valitettavasti on. Mutta just siis niinku nämä somevideot kanssa, niin niistäkään ei voi todellakaan olla varma, että mikä on oikeeta ja mikä ei. Siis muistan just hetki sitten TikTokissa pyöri just semmoinen video, missä olisi jotain kaneja, jotka hyppi siis trampalla. Sitten mä heti katoin mä näin sen videon, että mä olin silleen, niin sulasta, mitä ihmettä. Sitten mä heti lähetin sen niin kuin Sofialle ja mun kavereille, että mä olin silleen, eikö se ole söpö, että kattokaa näitä kaneja, jotka pomppii trampalla. Sitten Sofia oli heti mulle silleen, Elina, rakas, toi on AI. Ei ne kanit oikeasti pommi siinä trampalla. Sitten mä olin silleen, mitä, ei hitsi, että mä en edes tajunnut. Että siis mä huomaan, että mä kyllä siis, että mun on vähän vaikeampi ehkä huomaa, että mikä on AI ja mikä ei. No joistain tietenkin huomaa ihan heti, mutta siis esimerkiksi just niin kuin jotkut tommoset videot, niin mä kyllä menen aika helposti lankaa. Mutta vielä kun me puhuttiin just hetki sitten noista tekoälyn huonoistakin puolista, niin mua just eniten ehkä mietityttää tekoälyssä ne ympäristöhaitat. Niin voisitko kertoa vähän enemmän niistä, että mitä se oikeasti haittaa ympäristölle? No tekoälyllä on ympäristövaikutuksia ja se on tosi hieno asia, että tästä puhutaan ja ollaan tietoisia. Ylipäätään, jos miettii näitä työkaluja, niin ne vaatii laskentatehoa ja samaan aikaan tässä ajassa pyritään keksimään tapoja tehostaa ja tehdä tästä tekoälyn käytöstä entistä ympäristöystävällisempää. Ja sen vuoksi on musta tosi hienoa, että tästä aiheesta keskustellaan. Samaan aikaan haluaisin tuoda yhden näkökulman, mikä on se, että riippuu myös sitä, että se ei ole pelkästään vaan se, että tekoäly on niin kuin paha asia tai huono asia ja että sillä on ympäristövaikutusta, koska se riippuu taas siitä, että mitä me sillä tekoälyllä oikeasti tehdään. Koska joskus voi olla silleen, että jos me katsotaan tämmöistä yhtä kokonaisuutta, niin voidaan tunnistaa, että itse asiassa tällä on ympäristövaikutusta. Mutta sitten jos me katsotaan, että okei, itse asiassa miten tämä yksittäinen asia vaikuttaa isossa kuvassa, niin itse asiassa voi olla, että se itse asiassa kokonaisuudessa vie meitä energiatehokkaampaan suuntaan. Eli tämä on myös vähän tämmöinen muna-kana-asia ja sen vuoksi on mun mielestä tärkeää, että tästä aiheesta puhutaan ja ollaan hereillä ja pyritään keksimään tapoja, miten tästä pystytään tehdä ympäristöystävällisempää. Joo, todellakin. Joo. Siis kun sä sanoit tosta, että sä sanoit jotenkin siitä, että tekoäly voi edistää kanssa jotenkin ympäristöystävällisempään suuntaan tai jotain tämmöistä, niin mua kiinnostaa, että miten toi sitten tapahtuu. Niin, no se riippuu taas siitä, että mihin sitä tekoälyä käytetään, mutta varsinkin jos miettii jotain maailmaa, missä jos mietitään sitä koko arvoketjua, eli käytännössä sitä, että mitä siellä tapahtuu niin kuin alusta loppuun, niin itse asiassa jos me tekoälyn avulla uudelleen muotoillaan se työ, niin itse asiassa voi olla, että me pystytään päästä siinä energiatehokkaampaan malliin kokonaisuudessa. Eli usein se muutos voi mennä parempaan suuntaan, mutta se riippuu taas siitä esimerkiksi, että mistä me puhutaan ja mihin me sitä tekoälyä käytetään. Mutta sen takia tähän liittyen suosittelisinkin niin kuin, pohtimaan sitä, että itse asiassa, miten me voitaisiin asioita tehdä paremmin niin kuin kokonaisuutena, eikä vaan, että me yritettäisiin tunkea sitä AI:ta vähän niin kuin joka väliin, vaan mietittäisiin sitä, että missä AI on vahvoilla, missä ihminen taas ei ole vahvoilla ja mitkä on niitä asioita, missä ihminen on vahvoilla ja sitten ne yhdistettynä me saadaan niitä hyviä lopputuloksia. Niin tämä tulee vaatii meiltä myös tällaista uudenlaista ajattelua ja myös sitä pohdintaa, että missä me ihmiset ollaan itse asiassa vahvoilla ja sitten samaan aikaan missä tietokoneet on vahvoilla asioissa, missä me ihmiset ei olla niin hyviä ja missä meidän ehkä ei kuulukaan olla niin hyviä. Ja, mutta on ihan mahtavaa, että pystyy hyödyntämään sit molempia niitä hyviä puolia. Miten tekoäly sille vaikuttaa työmaailmaan? Ja että pölliikö se oikeasti ihmisten työt ja mitä kaikkea tämä tekoäly tekee näitä töitä varten? No mä uskon siihen, että
työelämä on murroksessa ja itse asiassa kaikki työt tulee jollakin tavalla muuttumaan. Toki jos katsotaan ihan taaksepäin aikaa, niin me tunnistetaan, että monet työt on kehittynyt matkan varrella ja tämä trendi tulee varmasti jatkumaan. Se, että mitä tulee tapahtumaan, niin jos mulla olisi kristallipallo minne katsoa, niin katsoisin tässä kohtaa. Mutta että jos ajatellaan, että lähdettäisiin siitä näkökulmasta, että millaisia vinkkejä voisi antaa vaikka nuorille siitä, että miten valmistautua tähän murrokseen, mitä me eletään, niin mä itse asiassa sanoisin, että uuden oppimisen taito on tosi tärkeää. Ja samaan aikaan mä haluan uskoa siihen, että me käytetään niin kuin tietokoneita niihin asioihin, missä tietokoneet on parhaimmillaan, mutta sitten se, että kun tietokone ei voi korvaa ihmistä, niin myöskin se, että samaan aikaan meidän ihmisyyden arvo tulee toivottavasti kasvamaan. Ja itse asiassa tämmöiset asiat kuin vaikka empatia ja kommunikaatiotaidot ja kokonaisuuksien näkeminen ja sanotaanko ylipäätään tekoälyn käyttö, sen kouluttaminen ja sanotaanko vaikka justiinsa kun puhuttiin aiemmin näistä ympäristövaikutuksista, niin esimerkiksi näiden suunnittelu tulee olemaan sellaisia tulevaisuuden töitä. Niin sen vuoksi mun vinkki onkin siinä se, että opetellaan niitä uusia taitoja, mitä tulee ja keskitytään niihin asioihin, missä me ihmiset ollaan vahvimmillaan. Ja samaan aikaan vaikka se tekoäly on tosi fiksu ja se varmasti tulee vaikuttaa meihin tavalla, mitä me ei välttämättä tässä kohtaa osata edes tunnistaa, niin samaan aikaan mä uskon sellaiseen maailmaan, että kyllä meitä ihmisiä edelleen tarvitaan, että mä en usko siihen, että yhtäkkiä vaikka tätäkin podcastia tekoäly hoitaisi ja me voitaisiin lähteä tästä kahville, vaan että ihmisiä tullaan tarvitsemaan myös tulevaisuudessa. Ja sen takia ehkä se, mistä aiemminkin jo puhuitte siitä, että se luovuus ja se semmoinen ihmisyys, niin mä haluan uskoa, että sen arvo tulee kasvaa entisestään, koska sitä kone ei pysty koskaan korvaamaan tavalla, mitä ihminen sitä pystyy tekemään. Niin hyvin sanottu ja ihana kuulla just tuosta luovuudesta, että siis se olisi just ihan mahtavaa, että sitten se pysyisi semmoisena ihmisten asiana ja just, että ihmisiä todellakin tarvitaan vielä tulevaisuudessa. Toi on oikeasti kyllä ihana nähdä, että ihmisyys tulee pysymään, ihana kuulla siitä. Mutta mua jotenkin oikeasti ärsyttää se, että tekoäly näkyy oikeasti ihan kaikkialla, niinku ihan kaikessa. Ja mun mielestä se ottaa myös tosi paljon ihmisten luovuutta pois, mikä on mun mielestä tosi ärsyttävää. No, tämä sun huomio on tosi oikea, että tällä hetkellä pystyy tunnistamaan sen, että eletään tämmöistä tekoälyn kokeilukulttuuria. Ja se, mitä aiemmin puhuttiinkin jo siitä, että kun se tekoäly alkaa olla jo tosi hyvä, että välillä voi olla vaikea tunnistaa, että onko joku oikeaa sisältöä vai ei, että onko se ihmisen tekemää vai ei. Niin samaan aikaan uskon myös siihen, että nyt tekoälyä vähän niin kuin tungetaan kaikkialle ja eletään tätä kokeilukulttuurin aikaa, että halutaan katsoa, että kuinka laajasti se pystyy tekemään erilaisia asioita. Ja mä näen, että tässä eletään semmoista samaa trendikautta, mitä elettiin silloin, kun internet tuli. Ja silloin ajateltiin, että netti tulee kaikkialle ja että leivän pahtimessakin pitää olla oma netti ja että netti. Niin mä uskon, että samanlainen iso tämmöinen innostus on nyt tekoälyn osalta. Ja mä luulen, että tässä niin kuin seuraavien vuosien aikana me nähdään, että mihin malliin tämä tulee rauhoittumaan. Ja sitten me nähdään, että missä se tekoäly on vahvimmillaan ja missä se ihminen on vahvimmillaan ja millainen balanssi me löydetään näiden kummankin välillä. Ihan mahtavasti sanottu ja siis niin kuin sä sanoit, niin siis sehän on vaan just semmoinen trendi tällä hetkellä, että ihmiset vaan haluaa just kokeilla sitä ja tunkea sitä kaikkialle, mutta toi on hyvä tietää, että se jossain vaiheessa varmaan laantuu semmoiseen johonkin tiettyyn pisteeseen ja ihana kans kuulla, että on jotain semmoisia ihmisen piirteitä, joita tekoäly ei pysty korvaamaan, just niin kuin vaikka se luovuus ja esimerkiksi vaikka empatiakyky. Joo, munkin mielestä on tosi kiva kuulla, että kyllä vähän helpotti just silleen nyt, kun jos mä ajattelen, että se on vaan tällainen trendi ja sitten parin vuoden päästä toivottavasti yritetään taas kaikkeen, että jättää luovuusasiat just tällaisille ihmisille, jotka tekee niitä ja
Mä vielä lisäisin semmoisen kulman tuohon, että me varmasti tullaan menee uuteen normaaliin, joka on varmasti sellainen, mitä me ei niin kuin vielä tässä kohtaa edes tiedetä. Ja siinä uudessa normaalissa mä uskon, että yhtä lailla niin kuin luovissakin aloissa, niin tekoäly itse asiassa voi auttaa luovia ihmisiä. Mutta taas kerran, että käytetään sitä tekoälyä ja sitten sitä luomuälyä ja yhdistetään ne yhdessä ja siitä saadaan niin kuin hyvä, kaunis kokonaisuus, joka toimii. Että se on niin kuin tärkeä kulma, että et ei lähdetä vastakkainasetteluun ihminen vastaan kone, vaan ennemmin se, että mitä hienoa me pystytään saamaan yhdistämällä tietokone ja ihminen, koska silloin me saadaan jotain sellaista aikaa, mitä me ei saataisi pelkillä koneilla tai pelkillä ihmisillä. Kun sä sanoit tuon uuden normaalin, niin siitä tuli ihan mieleen se, kun just korona-ajan aikana, niin silloin just kun siirryttiin näihin etätöihin ja etäkouluun, niin mä muistan silloin ainakin meitä pelotti just tosi paljon ja me ajateltiin silleen, että apua, että onko tämä nyt tämä uusi juttu, että kaikki siirtyy etähommiin. Että sitten silloin just sitä oli tosi vaikea ajatella, että voi tehdä just etätöitäkin. Mutta musta tuntuu, että nykyään se on avannut just tosi paljon ovia, että on tullut paljon mahdollisuuksia. Toi on hyvä tietää, että sitten tulevaisuudessa voi just yhdistää myös niin kuin näitä tekoälyn hyviä piirteitä ja just ihmisen piirteitä, että just mennä siihen uuteen normaaliin. Mutta nyt vielä lopuksi, ennen kuin päätetään tämä jakso, niin voisitko kertoa vielä yhden asian tekoälystä, mitä nuorten olisi hyvä tietää? Mä sanoisin sen, että tekoäly on työkalu ja että kokeilkaa, opetelkaa sen käyttöä. Ja taas kerran hyödyntäkää tekoälyä ja sen tietotaitoa, mitä sieltä tulee. Opetelkaa promptaamaan, eli kirjoittamaan niitä kehotteita, koska mitä paremmin te kerrotte tekoälylle, mitä te toivotte sen tekevän, niin sen paremmin se pystyy teitä auttamaan. Vaikka esimerkiksi se, että selitä mulle tämä matikan teoria kuin 10-vuotiaalle, ja jos ei siitä ymmärrä, niin selitä kuin 5-vuotiaalle, ja käy sitä keskustelua sen tekoälyn kanssa. Ja sitten kun sä oot saanut sieltä vastauksia, niin pysähdy pohtimaan, mitä sinä ajattelet siitä. Koska se, että yhdistämällä tekoälyn siihen luomuälyyn me saadaan supervoimia ja ei ulkoisteta meidän ajattelua sille tekoälylle. Koska kaikissa meissä on sitä upeata ajattelua ja kykyä ja sitä luovuutta, mistä me ollaan puhuttu, niin ei unohdeta sitä. Ja mennään avoimena tulevaisuuteen ja opitaan uutta. Ja tuodaan sitä meidän omaa kykyä, koska sitä meidän omaa sisintä esiin, koska sitä ei voi kukaan korvata, ei edes tekoäly. Mutta meidän pitää löytää tapoja yhdistää tekoälyä ja luomuälyä. Vau, ihanaa, kiitos. Eli just tekoälyssä on näitä hyviä puolia, mutta just kukaan ei voi korvaa sitä ihmisyyttä. Että just kaikki nämä kommunikaatiotaidot ja empatiakyky, niin se on tosi kiva tietää, että se on tärkeää, että ihmiset pitää sen luovuuden. Todellakin. Tämä oli tosi tärkeä asia. Toivottavasti meidän katsojatkin nyt pystyy ymmärtämään tämän. Kiitos tosi paljon Viveka tästä jaksosta. Oli ihan superkiva nyt oppia uutta ja keskustella näistä tekoälyn hyvistä ja huonoista puolista. Kiitos tosi paljon kun kuuntelitte ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Hei hei! Pää.